upea taiteilija suoraan Ranskasta. Hän on kiertänyt ympäri maailmaa esiintymässä. Eric Puel! Hän on esiintynyt melkein kaikissa Euroopan maissa televisiossa ja nyt kysytään tähän alkuun. Hän on siis ranskalainen kaveri. Parlez-vous français? Oui. Punching ball. Punching ball. Tämä tarkoittaa sitä, että on pallo punssissa. Aika mahtava juttu. Eric Buell, ja hänellä on sitten oma konsertti myöskin täällä lauantaina täällä Igalisissa. Ja tässä vaiheessa tuomaristo vielä tuolla miettii, että kuka on sitten kilpailun voittaja. Hän on niin kuin ulkopuolinen esiintyjä tässä. Ja nyt hän soittaa meille vielä toisena kappaleen, ja kappaleen nimi on? Son formidable. Hän kertoo, että en ymmärtänyt mitä hölötät siinä. Mutta joka tapauksessa hän kertoo nyt seuraavan kappaleen nimen. Mazurka du diable. Siis kappaleen Mazurka du diable. Thank you.
Eric Powell, Ranska. Merci. Merci beaucoup.